Joo, oikein mukavaa iltapäivää vaan tässä. Ja mitäs täältä löytyy? Ranchin sipsejä ja sitten löytyy näitäkin sipsejä. Maistellaan näitäkin hyviä. Aja. Nyt sen katsotaan, mitä sä on. Onkohan tää tullut vähän liikaa tai ei? Mitäs täällä on? Pizzaa! Metripizza, jos on. Kebabia, kebabia. Nyt pääsee maistamaan pizzaa. Otetaan tosta pieni. Tää on hankala yhdellä kädellä, ottakaa siinä, että mä saan sitä palan leikat tommosen pienen. Maistiaispalan tästä nyt sitten, syönti maistiaispalan. Niin maistetaan tästä. Joo. On ihan ok, metripizza, kun vähän kebappi, ostaa kebappisuikaleita ja laittaa lisäksi, niin toimii. Muuten tässä ei ole mitään muuta kuin kinkkua, juustoa ja ananasta, niin on aika köyhä pizza, mutta muuten, kun kebapilla laittaa, niin toimii. Joo. Mä rupeen pizzaa syömään ja nauttiin tästä sunnuntaista ja vähän sipsyä ja muuta tuollaista, niin ei tässä sen kummempaa, niin katsotaan, kun nää krapulat lähtee ja kaikki muukki on. Sukat, jonkun mielestä on nyt sukat jo pyöri jarossa, niin se on sitten sen mielipide, mutta ei mulla sen kummempaa. Joo. Näihin herkullisiin hetkiin on hyvä lopettaa täältä ja katsotaan, miten ilta vielä etenee sitten. Mutta näin se menee ainakin nyt tää alku tästä ja alkuilta tästä. Ja näin. Kohta sitten suihkuun syönään tästä. Ensiksi mennään sitten vähän enempästä suihkuun ja tällaista. Ei tässä sen kummempaa. Hyvää sunnuntaita kaikille ja pizzalla se lähtee näihin kuvinaihin tunnelmiin. Maistuisi varmaan nyt sullekin.